Rationaalinen eli järkevä eli asianmukainen lääkehoito on turvallista, tehokasta, taloudellista ja tarkoituksenmukaista lääkehoitoa. Eli sitä, että oikealle potilaalle annetaan oikea lääke oikeaan aikaan, oikeaan vaivaan ja vielä oikealla annostuksella. Lääkehoito ei ole järkevää esimerkiksi silloin, kun lääkettä käytetään varmuuden vuoksi tai niin kuin naapurin vanha isäntä otti aina aamuisin varmuuden vuoksi hotapulverin, jos vaikka päätä sattuu päivän aikana särkemään. Rationaalinen eli järkevä lääkehoito ja lääkehoitojen järkeistäminen on nähty niin tärkeäksi, että se otettiin mukaan hallitusohjelmaan. Ja pääministeri Sipilän hallitusohjelman mukaan tämän hallituskauden aikana toteutetaan rationaalisen lääkehoidon toimeenpano-ohjelma, jolla parannetaan lääkehoitojen tasoa ja ylipäänsä ihmisten toimintakykyä ja jolla saadaan yhä enemmän kustannustehokkuutta lääkehoitoihin. No, käytännössä ensinnäkin tunnistetaan ne teemat, joiden ympärille lähdetään kehittämään toimeenpano-ohjelmaa ja joiden ympärillä tehdään toimenpiteitä. Ja teemoiksi on tunnistettu lääkkeiden määrääminen, toimittaminen ja käyttäminen, lääkehuollon rakenteet uusissa sote-järjestelmissä, tiedonhallinta, lääkkeiden hoidollisen ja taloudellisen arvon arviointi, rationaalisen lääkehoitoon liittyvä tutkimus ja vielä lääkeinnovaatiot. Näiden teemojen ympärille ryhdytään nyt sitten rakentamaan toimeenpano-ohjelman kokonaisuutta. Toimeenpano-ohjelman työstäminen jatkuu koko tämän hallituskauden ajan ja väliraportti julkaistaan vuoden 2017 alussa, mutta työ jatkuu koko hallituskauden ajan.